Perhonen lensi just tuosta. Kato, siinä on perhonen. Nyt me tultiin tähän mun kukkapenkki. Mä aion laittaa nyt vähän tänne näitä kukkasipuleita, mitä mä oon suunnitellut. Ja minä kasvatan kukkia. Me kasvatetaan kukkia, joo. Mä voin kasvaa. Sä voit tulla laittaa sen tonne. Mä voin laittaa. Laita sinä sinne koloon. Laitaan. Me laitettiin viimeksi tohon noin, mihin me taputeltiin. Niin tää vois laittaa tänne reunaan. Tää voi laittaa. Saat kaivaa. Sitten pitää kaivaa aika syvä kuoppa. Nyt äiti tarvitsisi taas sitä lapio. Saanko mä lainaa vähän? Joo. Kiitos. Mä otan sun sinne. Viivan, tuohon toisen viivan, tuohon kolmannen viivan. Odota kulta. Noin. Sitten laitetaan tästä tälleen. Kato, kun meidän sakset meinas hukkuu tänne multaan. Ne on niin samanväriset. Mitäs me sitten? Sitten meillä oli vielä joku, mitä me haluttiin tähän ekaan. Tätä. Katsotaan, mikä tässä on tää. Mä on sun kirja. Noin, kato. Nyt mä tiedän. Vedetään tästä kiva. Tää on mun mielestä kaikkein ihanin vaihe, kun pääsee verropoimin mulle kukan kevään ensimmäisen. Kun pääsee suunnittelemaan, että mitä istuttaa on. Mitä istuttaa ja mihinkin. Ja, mä oon hirveästi, mä oon aina unelmannut siitä, että mulla olisi se oma kasvihuone. Siis onhan mulla toi veranta, mistä käytän vähän niin kuin kasvihuoneena, mutta mä haluaisin pihalle oikein semmoisen ison, mihin saisi sisälle pöydän ja tuolit. Ja sit se toimisi vähän niin kuin semmoisena myös, että siellä voi oleskella. Mä se olisi ihana. Ja mä haluaisin, että se olisi niin, että siinä olisi punatiilestä se pohja ja sit vaikka vanhoista ikkunoista tehty ne seinät. Mutta se on vasta ihan suunnitteluasteella. Nyt mä mietin, mulla oli näitä viime vuonna, mitä mä keräsin sitten aika paljon myös maljakkoon. Tämmösiä valkoisia kesäkukkia. Nää saa kohta jo kylvää. Näitä mä ajattelin kans laittaa tohon kukkapenkkiin, mitä mä nyt laitoin. Ja sitten oli tarhaleukoja. Tän saa istuttaa vasta kesäkuun alussa, niin sitä mä en nyt voi vielä laittaa. Nyt mä suunnittelen, mitä mä laitan mihinkin. Isot sinne mä oon laittanut sinne kasvihuoneessa mulla, niin mä siirrän sitten ne ulos. Tai siis siellä. Mä sanon sitä kasvihuoneeksi, kun se on veranta, mutta kun se toimii mulla kasvihuoneena. Sitten täällä on näitä, miten mä saisin nää fiksusti täältä ulos. Mulla on tilliä, mulla on sitä kasvamassa sisällä. Purjosipuli ja se tulee sitten suoraan maahan. Eiku esikasvatus. Tämä voisin laittaakin tonne sinne kasvihuoneeseen itään. Sitä mulla on rukolaa, mulla on tuolla itämässä jo retiisiä. Niitä mä tein viime vuonnakin, niitä mä haluan tänä vuonnakin tehdä. Tää on viime vuoden pussi, tää taitaa olla aika tyhjä, täällä ei montaa oo. Tänkin saisi laittaa jo. Sitten on jäävuorisalaatti. Tää oli kyllä se varmaan eniten käytetty salaatti, haki aina sieltä kukkapenkistä. Porkkana, mutta nämä kaikki nämä hyötykasvit mä laitan sinne, missä mulla on ne istutuslaatikot tähän eteen. Mä teen vaan sen kukkapenkin. Avomaan kurkkua, nämä mun piti laittaa nytte. Lehtisalaattisekoitus. Sitten on herneitä, loista salaattia. Haisee ihanalle, tai tuoksuu hyvälle tää purkki. Täällä on nää siemenet parsaa. Sitten on rukolaa. Onko rukolla toiselta nimeltä sinappikaali? Mä en tiennyt. Tässä lukee rukola. Rukolasalaat. Ja sit siellä lukee lopussa suomeksi niin kuin sinappikaali. Oi! Ampiainen.
laventeliä mä mietin, että mä laittaisin ihan jonkin ison ruukuun. Tai sit siihen, kun meillä on semmonen kiviaita tai semmonen luonnonkivestä tehty semmonen, no ehkä mikä reuna, perannen, joku semmonen reumus, muuri, kivimuuri, niin. Niin sen viereen mä ajattelin, että mä voisin laittaa laventeliä kasvamaan. Taisi huhtikuussa saa avomaalle kesäkuussa, eli sitten se menisi kesäkuuhun. Mutta joo, on kiva suunnitella aina näitä. Ja mä haluaisin aina hakea lisää siemeniä ja kaikkia erilaisia kokeilla. Aina ei onnistu, mutta sitten jos onnistuu, niin se on aina kiva. Joku taas sörisi minussa. Ei, minä tilaisin kahvia ja lasillisen Coca-Cola. No äiti voi nostaa sinun penkille. Herkullista. Pis. Eikö kiva kun tulee kesä? Pitäisikö me ottaa sulta toi takki pois? Onko sun kuuma? Eikö? Okay. Sulla on ihan multaa sun päänahka täynnä. No, on kuuma. On kuuma. Otetaanko takki pois? Sulla on villapaita siellä alla. Siin tässä on. Auringossa on tosi lämmin. On, minä koski. Ei haittaa. Haittaa, se on sun nankki. Tiedätkö sä, kun siinä on ollut laastari, siinä on ollut sitä laastarin liimaa, niin siihen tarttuu multaa tosi helposti. Meillä on hyvä, kun meillä on tossa tommonen ikkuna äänen, niin se oli siinä keittämässä kahvia ja tekemässä itsellensä tortillaa, niin me käytiin tilaamassa vähän mehua ja kokista. Teko hyvää. Oi. Juodaan yhdessä. Juodaan yhdessä. Minä. Ei ole tujee. Valtama tämmöis koikomme. Aave vai? Tämä olisi nuorelle neidille kahvia. Kiitos. Onpa teillä hyvä palvelu. Kohteliaskin vielä. Olisiko hänelle maistunut mehuja? Minulle. Sinulle. Haluatko se mehujäätä? Haluan. Tuu istu tähän, isi antaa sulle. Tuu istu tän äitin viekkuun syömään. Sitten kertaa 1, 2, 3, 4. Paljon se oli se äsken? 6 kertaa 4. Siellähän ne peittää koko alueen. Paljon mä tarviin sitä soraa. Miten sä oot mennyt laittamaan? No, mä ajattelin niin, että tässä menee tiilipolku. Joo. Siinä tiilit menee niin kuin näin. Mistä tiilistä polut? Sä haluat valkoista, mutta vaan siitä reunaa. Niin, tiilet menee näin. Katso näin. Joo, 1, 2, 3, 4. Traktori. Niin, tai kivijalat. Ja sitten soraa tulisi semmonen ehkä 15 senttiä suunnilleen. Se tulisi kevystä, se tulee osittain tähän tiilen päälle ja osittain tuohon, että se saisi sen reunan niin kuin nätiksi. Koko ympäri. Ja tähän tulee sitten, tuossa menee se eka polku niillä tiilillä, sitten tässä menee, tässä menee toinen ja tuossa menee kolmas. Se on siis merinilijö. Se on, miten syväksi mulle, että jos laitetaan 10 sentin mukaan, niin se on huuva valkoisista kivistä. Niin. Mut sitten on vaihtoehto myös semmoista, että jos me löydetään semmoista pientä puuaita juttua, semmoisesta ihanasta pyöreästä puista leikattua semmoista juttua. Se oli, mä en muista millaisesta pätkistä löytyy. Sekin voisi olla vaihtoehto. Me näin. Tää on vasta sijaa. Niin, siis se sijaa. Et jompi kumpi. Mennäänkö katsomaan mitä löytyy? Mennään. Lähdetäänkin nyt sitten katsomaan, jos me löydetään soraa tai sitten semmoisia pujuttuja. Mä en vielä tiedä, kuvaa mä haluan, mutta pitää katsoa aika mitä vaihtoehtoja siellä on, niin sitten ehkä tietää mitä ottaa. Mitä uutta multaa me ei tarvita? Tuohon me laitettiin. Ja tuolla on vielä viime vuodenkin säkkejä. Totta. Ja uuden kukkalapion mä tarviin, koska mun kukkalapiosta on tässä varsin.
you think. Nyt on jo seuraava päivä. Me käytiin eilen katsomassa, jos me oltaisiin löydetty sitä valkoista soraa jostain. Rustasta löytyi, mutta vain 25 kilon säkeissä. Ja kun mä sain just ennen kuin me lähdettiin, niin semmoisen idean, että mä tekisin tuosta meidän pihaportilta semmoisen polun tuohon meidän terassille, myös sillä samalla valkoisella soralla. Mutta sitä myytiin 25 kilon säkeissä ja me laskettiin, että jos sitä pitäisi tehdä se polku ja ne istutuksen ne reunat, niin se tarvittaisi aika monta säkkiä. Niin sitten me ei ostettu sitä säkkitavarana, vaan me tilattiin sitten, kun me tultiin kotiin, niin me tilattiin, oliko se Netrauta vai talon.com, jompikumpi me katsottiin molemmista, niin se oli aika samat tuotteet. Niin tilattiin sitten sieltä 800 kilon semmoista suursäkkiä. Ja niissä luki, että toimitusaika on 2-5 vuorokautta. Eli me odotan taas odottaa, että se toimitus tulee, että mä voin siitä projektia jatkaa. Mutta mä ostin myös vähän uusia kukkia ja kukkasipuleita lisää. Mutta tää oli musta ihanan värinen. Sitten oli toinen. Tällainen. Mielestäni se oli tosi kaunis. Ja sitten, missäköhän mulla on tämä. Tämän ostin myös eilen. Niin. Ja sitten mä ajattelin, että mun piti käydä ostaa niitä ruukkuja, noita tämmöisiä saviruukkuja tämän kokoisia, että mä olisin voinut siirtää nämä pienemmät kasvit niihin, mutta sitten kun me alettiin se soraettiin, niin se unohtui noin saviruukut, ne mun pitää jossain vaiheessa vielä katsoa. Ehkä mä voisin ne löytää tuosta meidän lähikaupasta, lähipuutarhaliikkeestäkin mä luulen. Eli vois käydä ostaa sieltä ne, niin sit saa siirrettyä noin isompaan. Niin mun pitäisi laittaa nyt sitten kurkut ja tomaatit itämään. Ne mä annan sit kasvaa täällä kasvihuoneessa. Rahattiin Hukon kanssa ulkoa tämmönen vanha pöytä. Tää on siis niitten edellisten omistamien jättämä. Tää oli tämmönen aika hutera ja ihan sammaloitunut ja vähän semmonen huonokuntoinen. Niin mä olin miettinyt pitkään, että mitä mä sille teen. Kun se on ollut siis pihalla ihan koko ajan, niin kuin mä olen nyt asuttu 5 vuotta tässä, niin se on ollut siellä pihalla. Niin sit mä ajattelin, että hei, tää olisi tosi hyvä näille kukille. Et kun siinä on alatasoa, mihin mä saan tarvikkeita ja niitä, niin sit me raahattiin se tänne. Mut kuten näkyy, niin se on just tosta reunasta reunaan. Niin se oli vähän vaikea saada. Me ruvettiin ottaa tää hylly pois. Patterin kanssa meillä oli vähän ongelmia. Me taisteltiin tässä, taikuteltiin sitä ja väänneltiin ja sit me saatiin se lopulta siihen. Niin musta se on ihana tässä. Musta se sopii tähän tosi hyvin. Että nyt mä sain lisää tilaa sitten. Mä otin sen pois, kun mulla se rottinkituoli, missä mä aina istuskelin täällä näin, niin mä otin sen nyt pois täältä kokonaan, että mahtuu enemmän. Mä oon ihan hullantunut näin. Musta on ihana kasvattaa kaikkea. Nyt tähän saa lisää sitten. Ja saa tarvikkeita. Sitten mulla on tossa toisella puolella ne muut hyllyt, mihin mä saan. Kun se on vähän valiossa, niin sinne ei oikein saa laitettua kukkia. Tässä nämä nostettiin vähän niin kuin just korkeammallekin, niin ne saa paremmin ehkä sitten valoa. Mutta joo. Nyt mä rusin ihan homman kanssa vaan vähän odottaa, koska joutuu odottaa sitä toimitusaikaa. Mutta kyllä mulla tässä riittää hommaa. Ja mä ajattelin, mä voin kuitenkin istuttaa sinne pihalle valmiiksi niitä kukkasipuleita ja sit mä laitan vaan sen soran siihen ympärille sitten, kun se saapuu. Nyt on perjantai, niin se menee luultavasti alkuviikkoon, koska oli 25 arkipäivää toimitusaika. Niin eilen illalla vasta me tilattiin ne, niin se ei varmaan kyllä tänään ainakaan tule, niin se menee alkuviikkoon, kun se sora tulee. Mutta mä luulen, että tulee kiva just, kun sit tulee se polkukin, niin siinä on ollut just, kun se on ollut vähän huonossa kunnossa, siinä on ollut vanha suoratin kangas, mikä näkyy, ja sitten siinä on kasvanut sitä nurmikkoa, niin siitä tulee vähän kiva. Toivottavasti. Musta on ihanaa nyt tässä, kun tuon nyt viime päiviä, niin on kiva tehdä pihalla kaikkea. Mikä tuoksu? Mikä tuoksu? No eiks oo hyvä? Me tehtiin meille Vellankaa lounaaksi pitkästä aikaa tuommoista tuunattua pakastepizzaa. Se on vielä kuumaa. Oota, etsi oikein paperia. Se on vielä aika kuumaa. Se on vielä vähän kuumaa, kyllä. Mä tykkään tehdä silleen, mä laitan, jos mä söin pakasta pizzaa, niin mä... On se vielä vähän kuuma, niin mä en yleensä laita siihen, tai mä en syö sitä koskaan sellaisenaan, vaan mä laitan tähänkin, mä laitoin smetanaa, juustoraastetta, pepperoni ja jalapenoa. Mä mielestä se on parasta niin. Mitä voi kokeilla. Mm. Ei ole niin kauan kuumaa. Kiitos. Tykkään tästä. Minäkin tykkään. Meillä puolikkaassa on
Sitten mä tän a pepperoni ja juustoraastetta, mut sulle ei oo jalapeno. Minä tykkään aapeloista. Mä pitän uuta lopenoa. Mä luulen, että jalapeno on sulle liian tulista. Sulle ei oo jalapenoa. Tässäkö? Niin. Siinä ei ole jalapeno, siinä on pepperoni, smetanaa ja juustoa. Mitäs tykkää pizzasta? Ei ole toikaan. Minä kuuksin sisäjuusia ja ketsuppia. Oliko se ketsuppia? Se on tomaattikastiketta. Se vaan maistaa. Saat maistaa, tietysti. Kohta isi, tätä reunaa mä en syö. Ei kerrota kellekään. Äiti jättää tuon yhden palan isille, kun isi tulee töistä. Isi on varmaan kyllä syönyt töissä, mutta jos te haluaa. Siinä on. Annatko säkin sun palan vai? Anna. Sä tykkää tästä. Pojillekin on oma pizza. Sitä ei viitsi laittaa vielä uuniin, kun sit se on ihan jäähtynyt. Pizza on tuoreelta parasta. Se kiska! Isi tuli! Wow! Moi! Heillä on pizza. Siellä on tätä. Sun pitää maistaa sitä. Ja maistetaan. Siinä on ketsuppia, ei ole. Mä säästin sulle tällaisen. Kiitos.